Terve vaan kaikille, Hapsu täällä taas. Viimeistä videota viedään, nimittäin ajattelin tässä vapaaehtoisessa videossa vielä kerran viihdyttää teitä tämmöisellä pienellä sekoilulla ja pilalle menneillä kohtauksilla. Mut löytää sitten tulevaisuudessa nimimerkeillä Hapsu tai Hapsu Cosplay, niin etsikää sieltä päin sitten näiden videoiden jälkeen. Mä haluaisin toivottaa kaikille oikein hyvää jatkoa. Törmäillään ja mä painun tästä mun uuteen kesätyöduuniin. Mitä harrastaa yhdä? Suomessa on tällä... Nähdään ensi viikon videossa! Nelloja. Ei kiroilua. Päälle, että tonne! Tuosta mennään! Tämä on se vie, nyt on. Ei tästä tuu mitään. Joo. Katsotaan mitä kävi. Huomenta. Lähtee teille esittelemään. Noni! Käydään katsomassa tuota meikäläisen ko... Levyjä. Kannattaa... Hiivän! Saat tätä enää pois. On tiukka. This chicken is so frozen, it's still singing, let it go! Nyt saa Hans kyytiä. Voi pojat sitä hetkeä, kun pitää laittaa kaikki takas. Kossa ajan probleemat osa kaksi. Tätä piilolinssi. Ja ihomaali. Vielä pari jäljellä. Tai ei niin pariakka. Ja ylös. Ei pitää ottaa uudestaan. Mä pääsen tää ylös. Yritetään. Ja nyt kauppa. Noin kanssa aivan mahtavaa.